Tervetuloa Mr. Evoluutiomiehen anime-suositusten pariin. Tänään meillä olisi käsittelyssä Made in Abyss-sarja, joka siis räjäytti itkuhanat auki pahemman kerran. Olo oli kuin flunssatautisella fasaanilla. En voi suositella tätä sarjaa kenellekään. Vaha harsinkaan masennuksista kärsiville. Välttäkää tätä sarjaa at all costs. Oli nimittäin aika kauhea. Antaisin sille noin varovaisen arvosanan 8+/10. Nähdään taas seuraavassa jaksossa. Lähetän virtuaalisia haleja kaikille. Välttäkää tätä sarjaa kuin ruttoa.